Hello ja tervetuloa tämänkertaisen videon pariin. Niin kuin parista arvaa, tänään opetellaan pelaamaan Beer Pongia, peli, jonka mä opin 10 vuotta sitten Amerikassa. Tää on peli, jota mäkin olin nähnyt monissa jenkkielokuvissa ja sarjoissa. Ja sen takia Suomessa tätä on vähän hankalaa pelata, koska tää ei välttämättä kuulu meidän nuoriso- tai aikuiskulttuuriin sillä tavalla, mitä se kuuluu Amerikassa. Ja tästä johtuen myös pelillä on monia variaatioita, vääriä sääntöjä ja ennen kaikkea sen alkuperäinen tarkoitus on ehkä vähän väärin ymmärretty. Tai tää on ihan henkilökohtainen mielipide, et esim. Monta kertaa nähnyt, että tuopit on täytetty piripintaan tän niinku meidän suomalaisen alkoholikulttuurin kanssa, vaikka päihtymisessä ja humaltumisessa ei oo niinku se pointti, mikä Beer Pongilla on. Beer Pongi on ennen kaikkea herrasmiesten seurapeli ja leidien. Ja kaikkien. Joten ihan alkuun se käytä semmoista juomaa, mihin sulla on lainopillisesti ikää, ja käytä semmoista juomaa ja sen verran, mitä sun kroppa kestää. Sun tehtävä on siis heittää pallo vastustajan kuppiin. Jos sä onnistut tässä, vastustaja juo kuppinsa pois. Jos sä heität pompun kautta, se tarkoittaa sitä, että vastustaja juo 2 kuppia pois. Se, mihin se pallo meni, sekä jonkun toisen kupin, minkä sä valitset. Pompuks lasketaan kaikki muu paitsi toinen muki. Oli se sitten pöytä, katto, seinä tai vaikka vastustajan maha tai nenä. Se on pomppu ja se tarkoittaa 2 juomaa. Pois lukien kupin reuna. Eli jos pallo pomppaa mukiin toisen kupin kautta, sitä ei lasketa 2 juomaksi. Se on vaan 1 juoma. Mutta sekin on pomppu, minkä saa torjua. Koska pompus saa riskinsä. Pomppuheitot voi lyödä pois ja heittää menemään ja tällä tavalla torjua. Sen takia kannattaa miettiä, onko se tilanne semmoinen, että kannattaa lähteä hakemaan 2 juomaa vai huomaaks vastustaja tän ja torjuu pallon pois. Suoraa heittoa ei saa koskaan torjua. Jos sä torjut pallo, jota ollaan heittämässä suoraan mukiin, se tarkoittaa samaa kuin, että pallo menee mukiin. Eli silloin sä juot automaattisesti 1 mukin pois. Ja torjunnoista vielä sen verran, että torjunta tapahtuu aina omalta puolen pöytää. Sitä ei voi mennä tekemään sinne pöydän sivulle. Jos pallo menee mukiin ja se jää pyörimään siihen reunalle, se tarkoittaa sitä, että sulla on mahdollisuus torjua puhaltamalla se pallo pois. Eli siinä vaiheessa kova puhallus suoraan mukista tekee semmoisen U-liikkeen sinne mukiin ja heittää pallon pois. Tähän kuitenkin rehellisyyttä, jos pallo koskettaa toista palloa tai nesteen pintaa, se tarkoittaa sitä, että se on sisällä. Ne on niin kevyitä palloja, että ne voi kyllä sieltä nesteestä puhaltaa, mutta jos sulla on naama täynnä vaahtoa tai jotain muuta juomaa, niin sä tiedät itekin, on rehellinen siinä vaiheessa, kerro, puhalsit sä sen pallon pois, kun se pyöri, vai puhalsit sä sen pois muuten vaan. Ja palloa ei saa ikinä puhaltaa ennen kuin se pyörii siellä mukissa. Eli heitettäviä palloja, älkää menkö puhaltelee tai koskee. Muuten te juotte juomaa. Sen lisäksi, jos pallo lähtee vierimään takas heiton jälkeen sun puolelle pöytää, se tarkoittaa sitä, että omalta puolen pöytää sä voit ottaa pallon takaisin. Elikkä kuvittele siihen pöydän puoliväliin puoliväli. Joo, kuvittele puoliväliin puoliväli. Jos sä saat pallon takaisin omalta puolen pöytää, eikä vastustaja tajuu ottaa sitä itsellensä tai lyö pois pöydältä, se tarkoittaa sitä, että sä saat pallon takaisin ja heittää heikommalla kädellä. Elikkä jos sä oot oikeakätinen, niin sä voit heittää vasurilla. Tai jos sä haluat heittää vahvemmalla kädellä, se tarkoittaa sitä, että se heitetään selän takaa. Kilpailu aikana, jos jostain syystä joku sun mukeista kaatuu, se tarkoittaa samaa kuin upotettua mukia. Eli silloin se muki on pois pelistä. Sitä ei nosteta ja täytetä. Mutta siinä välissä voi olla hyvä vähän siivota. Sen lisäksi on olemassa äkkikuolema, eli jos sä heität kädessä olevaan mukiin, joka on vastustajalla siis kädessä, missä tahansa vaiheessa peliä, se tarkoittaa sitä, että vastustaja häviää saman tien. Sen takia kannattaa miettiä, kannattaako niitä juomia pantata, vai juot sä vaan sen pois, mikä sulla on. Tai sit jos sä nyt pidät sen kädessä, niin pidä se edes semmosella otteella, että sinne ei palloa pysty heittämään. Heittoetäisyys voi olla kaikkea 2-3 metrin väliltä. Kannattaa vähän tunnustella sitä omaa taitoa. Pääasia on, että heittoetäisyys on molemmille heittäjille sama. Meillä esimerkiksi, kun on käytössä tommonen lasten pingpongpöytä, niin meillä on selkeä sääntö aina talon säännöissä, että heiton täytyy lähteä ennen pöydän reunaa. Tää tarkoittaa sitä, että pallo ei saa irrota pöydän reunan jälkeen. Ja koska Beer Pong on herrasmiespeli, niin tässä jokaisella on vastuu siinä, että ota enemmän 10 senttiä irti pöydästä tai heittoetäisyydestä, kun et heität viivan päältä. Ei se ole niin justiinsa, jos sä oot hyvä heittäjä. Juoman määrästä mä oon itse todennut, että tommoseen 6 mukiin niin on hyvä 1 tölkki. Pieni tölkki. Jos puhutaan 10 mukista, niin 2 tölkkiä. Tää tarkoittaa sitä, että yksin pelissä peliin menee se 1 tölkki per kilpailija. Ja kaksin pelissä menee taas sitten 2 tölkkiä. Elikkä 1 molemmille kilpailijoille. Tää tarkoittaa sitä, että sullakin on illan aikana mahdollisuus pelata monta peliä, eikä vaan sitä yhtä peliä, jossa sulla on 6 tölkkiä 6 mukissa. Älä tee sitä virhettä.
Jos sä pelaat kaksin pelissä, eli nelistään, 2-2, niin säännöt ja perusidea ihan sama. Mukana on muutama muuttuja, jotka tuo kivaa lisämausta peliin. Tää tarkoittaa sitä, että yhdellä heittovuorolla molemmat heittäjät pääsee heittämään joukkueesta, eli käytössä on 2 palloa. Jos molemmat upottaa pallonsa, pompun kautta tai normaalisti, niin tää tarkoittaa sitä, että pallot saadaan takaisin. Ja saadaan uusi heitto, sillä vahvalla kädellä. Mukit pysyy edelleen vastustajalla pöydällä, ja ei haittaa, vaikka menisi samaan mukiin uudella heittokierroksella kuin äsken oli mennyt. Ne on jo upotettu, mutta niiden päälle lasketaan yksi muki, minkä sä pääset sitten päättämään. Tällä tavalla esimerkiksi jos sä heität kaveriskaan suorat heitot ja 2 mukia, saat pallot takaisin ja molemmat osuu vieläkin, niin te saatte pudotettua kerralla 4 mukia. Sen jälkeen ei enää saa tehdä uusiksi, koska siinä on kyllä jo ihan tarpeeksi haastetta sitten vastustajalle, jos sä tässä onnistut. Ja noissakin täytyy ottaa huomioon, että jos osa heitoista on heitetty pompun kautta, niin ne lasketaan siinä tapauksessa 2 juomaksi. 2 pelissä kannattaa myös jakaa selkeä vastuu puolustusvuorossa siihen, että kummalla on vastuu siihen, että käy hakee ne irtopallot takaisin, jos ne lähtee vieriin vastustajan puolelle, ja kumpi sitten taas hoitaa sen mukeihin puhaltamiseen, jos pallo jää pyöriin. Siinä tulee tosi äkkiä sotku, jos molemmat tekee samaa, ja silloin te vahingossa vaan kaadatte teidän mukeja kilpailu tohinassa, ja silloinhan se tarkoittaa, että te luultavasti häviätte, jos te niitä omia mukeja noin hirveästi pudottelette. Ja tulee hirveä sotku. Ja semmonen käytännön vinkki vielä, miten saa ton 10 mukia toimimaan 2 pikkutölkillä, on se, että jaa 1 tölkki niihin 4 taimaiseen mukiin, niin silloin niissä on vähän enemmän nestettä ja painoa, ja ne tukee niitä edessä olevia mukeja. Muuta huomioitavaa, ottakaa pöydälle vielä huhtelumuki. Tää tarkoittaa sitä, että jos pallo käy maan kautta, niin se voi dipata siellä sen pallon, kastella veteen ja pyyhkii vähän paidan kulmaa. Kenenkään ei tarvitse silloin mitään karvoi hiekkaa tai riippuen missä pelaatkaan, niin syödä ja juoda siinä vaiheessa, kun se likainen pallo osuu mukiin. Sen lisäksi pöytä kannattaa pitää tyhjänä. Kannattaa miettiä, että jos haluatte pelata useamman kierroksen, niin älkää kasatko mukeen mihinkään. Pistäkääkään ne toiselle pöydälle vierekkäin tai lattialle vierekkäin. Silloin ne ei mene niinku kasaan ja lähmäiseksi, ne voi vaan huuhtaista kerran ja pistää uuden pelin samoilla mukeilla, niin ei tarvitse niin paljon mukeja. Ja se on jännä. Tässä pelissä olisi syytä käyttää noita punaisia mukeja ja pingispalloja. Mä oon monia variaatioita kokeillut, mutta lasimukit menee rikki. Niistä myös tilanne on se, että pingispallot pomppaa eri tavalla takaisin. Jos sä pelaat squash-pallolla, niin ne mukit kaatuu. Joku järjetön matemaatikko on vaan laskenut, että tässä pelissä pitää olla näitä punaisia kuppeja ja pingispalloja. Ja kannattaa myös ottaa huomioon, että välillä mekin ollaan vuorattu pöytää jollakin ja suojattu sitä, mutta se pallo pomppaa eri tavalla eri pinnoista, että kyllä tämmönen pingispöytä tai puupöytä olisi paras. Ja kannattaa myös ottaa huomioon se, että mitä siinä on alla ja ympärillä, ettei sitä sotkua sitten niin kuin tuu liikaa siinä vaiheessa, kun jos muki kaatuu ja kun se kaatuu, niin että se tila on semmonen, että sillekin vahingolle on mahdollisuus. Ja sitä juomaa tosissaan riittää, kun sitä kaadetaan sinne pohjalle. Tää ei oo peli, jossa on tarkoitus päästä juomaan. Tää on peli, jossa sun on tarkoitus pudottaa sun vastustaja, antaa hänelle hänen juomansa, hän lopettaa pelinsä ja sä siirryt turnauksen seuraavalle kierrokselle. Tää on peli, missä mä myönnän, voi päihtyä. Tää on peli, missä voi tulla sotkua ja vahinkoa. Mut se ei oo se, mistä tässä pelissä on kyse. Tää on vähän samalla tavalla kuin joku ammunta vaikka. Tosi hyvä esimerkki. No ei, niinku, ammunnassakin mä tarkoitan sitä, että se on tosi hyvä harrastus, jos sä pelaat sitä ja harrastat sitä siellä, missä sitä kuuluukin. Ampuman radalla, hyvien sääntöjen alasena ja pidät hauskaa. Siinäkin voi sattua vahinkoja. Tai jääkiekko, tai jalkapallo, mikä tahansa niinku fyysinen joukkueurheilu. Totta kai niissäkin voi sattua vahinkoja, murtumia, aivotärähdyksiä, mut ei ne on ne asiat, minkä takia kukaan pelaa jääkiekkoa tai jalkapalloa. Sama asia beer pongissa. Siin voi tulla päihtyneeksi, siinä voi tulla sotkua, mut siinä vaiheessa on vaan niinku hyvä tunnistaa se, että jossain kohti on luultavasti sitten pelattu jo liikaa ja olisi hyvä ottaa taukoa ja jatkaa joku toinen kerta. Koska mulla ja mun kavereilla on ollut niin hauskaa tämän pelin parissa, mä halusin jakaa nämä säännöt myös sulle, jotta sä voisit saada parhaan mahdollisen pelikokemus sun kaveriasi kanssa, mut sun ja sun kaverin tehtäväksi jää pelata vastuullisesti. Nyt hauskoja pelihetkiä. Ja palataan ensi videossa, moro!